Oh! Ah, juokse! Hei, loo! Mä oon Pakpa ja hieleet kun näet TikTok live hackit. Mun tolonen on pahasti työn alla, mutta tällä hetkellä mä huomaan pientä värieroa voi suunta höyssä. Don't mind it. Mä en muista montako jaksoa sitten mä koitin tehdä sateenkaaripopcorneja. Mä tein ne väärillä. Mä ajattelin jotenkin, että skitlesit ja MM on sama asia. Mut ei. Skitlesit on hedelmäkarkkeja. Karkkeja. MM:t on suklaakarkkeja. Mä sain viimeksi jotain aivan muuta. Menkää kattoon sen jakso, jos ette oo kattonut. Ne alkaa nyt menettämään väriä, joka meinaa sitä, että mä olen tullut kiinni, ettei se räisky sieltä. En tiedä, miksi se tulisi räiskymään, mutta... Tämän hajun otan mielelläni talossa. Se on nyt kun saa omaa. Ei se kyllä väri näyttää tuolla. En kyllä näe, et siellä olisi niinku väriä. Ylitraumaattinentolonen.com, mutta tässä on positiivisia ja huonoja puolia. No, tuolla näkyy noita skitlessejä. Ja ehkä ministin väriä, mutta sen sijaan, että mä sain sateenkaaripoppareita, mä sain karamellipopcorn. Eli mulla ei nää toffeepopcornit tekemättä. Niin sä oot tehnyt kaiken. Jep, koska nämä rainbow. Mitä mä katoin tossa, niin jos sä oot oikeesti rainbow popcornia, sun pitää erotella skitlessit eri väriksi, sulattaa ne ja dipata yksitellen ne popcornit sinne. Tää on paha. Nää tuoksuu hyvälle, mutta nää ei maistu yhtään niinku... Niistä on tullut tosi kirpeitä siitä skitlessistä. No, toimiiko? No ei toimi, nää on syömäkeluttavia hyö. Täällä olisi sitten pitkästä aikaa vähän tällaista vaatteisiin liittyvää. Mä en tiedä, tuleeko tää ole Mission Impossible. Mä en tiedä, mahdollisimman isommat housut koko mun taloudestani, mutta... Sun pitäisi niinku mahtua sun yhteen pulttuun. Ja toinen pulttu sun pitäis niinku saada sun niinku pää sieltä. Tai ainakin edes niinku toinen käsi siitä pultusta silleen niinku you know. Joten koitetaan. Mä en lupaa, että onnistuu, koska mulla ei oo yli isoja housuja kauheesti tässä taloudessa. Eli mulla on kahdet housut varan vuoksi. Ja mä en tiedä, mahdunko mä kumpaankaan niin, että mun molemmat jalat mahtuu yhteen lahkeeseen. Koitetaan. Pitäis ottaa housut pois. Mun pitää ottaa kaikki pois. Okei. Okay. Mulla on nyt vähän ongelmia, noihin toisimme ei mahtunut. Nyt mulla tulee takapuoli vastaan liian aikaisin. Mun takapuoli muu kiihti kohtoon. Hei, mikä toi huppari on? Se on tosi siisti näköinen. Näytä vaan toi huppari, ota hiukset pois tieltä. Wow. Mistä sait toi? Mä tein se. Mainosta, nyt on tilaisuus mainostaa. Tossa on linkki, mistä löytää näitä ja muitakin fanituotteita. Wow. Sika makee. Tuus mä sit toiseen vai? Niin vois joku laittaa pään tosta. Toki jos... Kurkkipyllyä. Mä joudun varmaan kaivamaan vielä lisää housuja mun kaapista, koska... Tää pitäisi saada olkapäähän asti. Mä en saa jotain korkeimmalle. Voi talouden! Älä koko aikaa yli. Mä ostan liian sopivan kokoisia vaatteita. Tässä taloudessa ei ole yksiäkään housuja, mihin mä mahtuisin niin, että ne menisi tästä tänne asti, joten kautan tota joskus, kun mä menen kauppaan ja ostan XXXXXXL, et sinne mahtuu vaikka 3 mun kaveria mun kanssa, joten kautan sitten, joten korvataan tuo jollain. Tän tarvitaan WC tai no mitä tahansa semmoista juttua. Mä otan WC-paperirullan, sukkaa, vettä. Fairia, väriä. Ja... Mä laitan sinne punaista. Sitten mä laitan sinne kiltaista. Niin saadaan kivoja kuplia. Näyttää oranssilta, mutta siitä tulee oikeasti semmonen kullan värinen. Niin, jos tää toimii. Niin, ja sitten saippua. Mä en tiedä paljonko tää pitää laittaa. Sä olet liikaa saippua. Rippaa se tohon noin. Mut mitenkä tää nyt toi...
Pitikö se olla kuivempaa? Oho! Se toimii! Miten se väriaine auttaa? Se on ihan... missä mun väriaineeni on? Tehän tästä oikein tällainen menkkaveri. Bloodia! Nyt se on... No... Se ei kauan ollut punainen. No on se punaisempaa kuin tää alunperäinen. Puolet nesteestä on nyt tässä sukassa. Wow. Voiko tää ampua ylöspäin? Ei varmaan. En mä sitä juoda halua. Jalka tulee. Mulla ei riitä enää happi mua pyörryttää. Okei. Jos mä yhtäkkiä tuupahdan tähän, se johtuu siitä, että mua oikeesti pyörryttää. Tää näyttää joltain otukselta, sillä on iso silmä. Joo, jippi ku fiipi, tuleepa siitä silkkiä, mitä tulee mua ääriin. Mitä seuraavaksi? Seuraavaksi me askarillaan, kun mä se on kerran sanoin, että mulla on niitä pillejä. Me tehdään nytten pilli, käsi, koru. Pilleillä. Onneksi huomattiin ajoissa, että kuvaajalla ei ollut kamera päällä. Ups. No, mä sain vähän ja paljon epäonnistuneita. En mä tiedä, mitä sanoa. Mitä se on, kun mä en saa Toblerone? Kaupassa on ostamaan. No niin, näytä se poveri mulle taas. Sulata ne pillit. Eikö sä taaskaan sulata niitä? Miksi ne nyt onnistuu? Ehkä heitetään noin vaan litoraa ja sanotaan, että... Joo, me saatiin noin samalla tavalla, vaikka ne ei siis, nähnyt sitä. Joo, me saatiin nää samalla tavalla. Toskin on vähän sulantta pilliä, mutta Se on linnanmäen ranneke. Niin, saat sen laitettua. Mä nyt mietin... Siis oikeestaan tää tarttis reiitintä, että mä en omista reiitintä. Noin, sit mä laitan käden tänne. Sitten se kiristät. Joo, toi tää korota. Ai sä sait sen? Joo, näytä. Vähän turhaa tiukalle meni. Au! Tää ei oo mikään pehmeen korun evä, mutta... Se toimii. Mulla tuli mieleen joku haluamien ja ranneke tästä. Tää on niinku... Eiks ne ollu joskus meidän lapsuudessa suosittu juttu? Mä en oo ikinä tehnyt tällaisia. Ei tommonen, mielen. Mutta siis just tommosia värillisiä. Joo, on ne varmaan vieläkin. Joo. Mut tää toimi. Tekisitkö useamminkin? En. Noniin. Ja nyt sitten se, mitä mä oon hypettänyt koko päivän, kun mä vihdoin viimein löysin kaupasta sitä, mitä mä etsin. Viikon. Eli vaahtokarkki. Taas tämä mikroaaltouuni, joka haisee vieläkin saippualta, mutta vaahtokarkki mikroon. Siitä tulee iso boy. Tämä kaveri on tällainen. Oho! Eli tämän kun laittaa mikroon. Sen sit pitäisi tulla vielä isommin. Niin, ja siis mua tekisi niin mieli tunkea tää kokonaisena suuhun. Anna mulle. Yks. Nyt sit kun mä en jaksa enää syödä, mä tiedän sama. Tää menee työstä. Tarvii ruokataulua, että saa yössyä. Mihin näitä käytetään siis oikeesti? Nuotioon. Mitä meinaat? Mitä sä teet nuotioon? Sä paahdot ne. Ja tosiaan mulla on myös näitä pihkuja. Katsokaa nyt miten pieni se on. Mut se on niinku elintarvikekauppojen isoin. Niin, tää on elintarvikekauppojen isoin. No tää toinen on vaan joku. Ja tää on joku... Joku hirviö. Ekana menee mikroon tämä Big Boy. Voiko se olla siinä? Okei. Mä laitan lisää. Mitä pizzaa on 4 minuuttia? Oh my god. Se halkes. Eli tässä se pienenee, se pienenee, se pienenee. Siinä se oli alun perin. Tässä on pieni ja tässä se on... Se. Mä menisin just lämäyttää käden. No lämätä. No. Ei se on tuli kuuma, en mä voi lämäyttää. Olisitpa lämäyttänyt. Sä olisit huudellut tähän.
kiljunu. Eikö se oo? Se on Antto! Jos mä imeä sitä. Oho! En mä halua enää imeä. Tämä on Antto. Tämä oli upea vaahtokarki. Tota. Ja hirveen makuna. Se maistuu mikrolle. Mille? Meidän mikrolle, eikä saippualle. Vai on se meidän väärässä? Kyllä tää on ihan vaahtokarkkinen maikko. Onko se kovettunut? Joo, tää on ihan... Oota. Lyö sitä pöytää. No hetki pieni, kun se irtoaa. Se on ihan kivikova niinku. Pyrkkö! Heitä se menee nyt. No mä yritän! Laita vielä yksi päälle. Mä laitakin, okay. Kohta! Otetaan semmonen iso lauta ja laitetaan ihan täyteen. Okei, tän pitää olla tieteellinen koe yhdellä, mutta tämä meni taivaan leikkimiseksi. Noni. Miksi päällimmäinen ei vieläkään tee mitään? Kaikki reunoilla turpoaa, se päällimmäinen vaan hengaa. Oh my god. Mä sanon, tuo mikro on ihan täynnä. Ei. Tota... Kun me oikeesti saadaan siivoon mikroa. Mitä me tehdään tuolla? Mä en tiedä. Laita naama sinne. No en laita sun tulikuumaa. Siis suu, huulet. Onko tulikuuma? On. Idea oli koittaa tieteellisesti vain yhtä. Joo. Mutta meillä on jostain kumman syystä tässä viisi. Tympärin pirin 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 padan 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 padan. Toi on kivua. Heitä se siihen. Niin. Tää sulla tai kohvettuu jotenkin tosi hitaasti. No, mäkin kohvettuu tosi hitaasti, kun mä olisin noin iso. Sitten, mitä mä meinaan. Mitä? Mulle tulee aikamoiset kaakaojuhlat tän takia. Tää sopii se Waltz of the Lovers. Kukaan ei oo vieläkään turvannut. Mennään sekavaks, mä en tiedä mitä tää enää tapahtuu. En mäkään. Oho, näinkö mä? Siis mä oon kattonut niitä koko ajan, mut kuitenkin näet, tuntuu siltä, että mä en näe mitään. Mut sit jotenkin, kun mä räpäytän tuon sen. Se laittoi tuohon metalliin. Mikro menee. Ne ei oo vielä valmiita. Ei oo valmiit, mun mikro on. Ne on varmaan valmiit. Sun pitää kuvauttaa liitän, mä käyn siivoamassa. Mulla rupes tossa äskeisessä soijaamaan kädet niin paljon, että ne ei oo enää tahmeet, vaan on limaset. Tällainen upea hyytelö. Jos tässä olisi nyt siellä suklaata ja keksejä, niin hoi nami nami. Kyllä tässä pitäisi olla ainakin 5 ihmistä syömässä näitä, koska tää on aikamoinen sokeripommi. Onks mun naamas vaahtokarkki? Huomaa, että on mies kuvaajana, ei vaivaudu sanomaan, että mulla on vaahtokarkki ja suupielet täynnä. Et sitten kun mä muokkaan, mä oon silleen... Why did you know? Yeah. Toimiko? No se toimii. Vähän liiankin hyvin. Mulla meni yli puolet pussista. Mulle saa kertoa kommenteissa lisää erilaisia, mitä mä kokeilen. Ja muistakaa painaa Matti, että tilastaa kelloa päälle ja tältä erää söis. Moi moi! Saippua.